Hei, mä olen Anna-Maija Puvuston värjäämöstä. Tällä hetkellä me värjätään kasoittain kankaita morgonstjärnaan ja samaan aikaan Kukkis maalaa koristeita uusiin pukuihin pähkinänsärkiä. Mutta mitäs valaistusosastolla tehdään parhaillaan? Moikka, mä oon valaistuksesta ja ollaan juuri valmistautumassa pähkinän harjoituksiin. Se mitä mä itse teen tässä teoksessa, niin mä operoin tämmöistä seurantaheitintä. Meitä on valaistuksen puolelta muutama muukin tyyppi tekemässä samaa hommaa ja liikutaan eri lokaatioissa täällä talossa. Se mitä seurantaheitin tekee tässä teoksessa, niin se korostaa eri hahmoja, esimerkiksi soolopareja näyttämöltä sille, että ne korostuu muiden esiintyjien joukosta. Mitäs meidän valaistusmestari? Hi, I'm Gabriel. I'm the lighting manager for Nutcracker and we're checking the lights for Nutcracker today. What are the orchestra organizers doing next? Tervetuloa orkesterin monttuun. Minä olen orkesterijärjestäjä Niemi. Ja minä olen orkesterijärjestäjä Leislahti. Tiesitkö, että jokainen orkesterikattaus syntyy ensin piirustuspöydällä? Ja tässä näette, miten kuva muuttuu todeksi. Ja seuraavaksi siirrymme lavastamon puuosastolle. Matti, ole hyvä. Moikka! Mä oon Thomas täältä Lavastamon puuverstaalta ja täällä me ollaan aloitettu Luonnottaren ja Jolantan talon rakentaminen. Kuvissa meillä on talon yläkerta. Mutta mitäköhän meidän korrepetiittorit puuhailevat? Moi! Mun nimi on Tuomas Juutilainen ja mä työskentelen korrepetiittorina täällä Kansallisoopperassa. Meillä on ihan just alkamassa Toskan valmistava pääharjoitus täällä päänäyttämöllä ja iso osa mun työtä onkin vastata musiikista täällä näyttämöharjoituksissa. Sen lisäksi mä toimin laulajien musiikillisena valmentajana ja on myös kapellimestarin apuna pitämässä huolen, että kaikki menee just niin kuin pitää.